No niin, aurinkoista iltapäivää tässä. Mä laittelin tässä pannun kuumaksi. Tossa mulla on sipuliakin valmiina oottamassa kuulotusta varten. Tuolla on meillä pannu. Paistinpannu on siellä oottamassa. Mitä tapahtuu? Katsotaas kohta, mitä tapahtuu. Kai se käy jo kuumana pannu, niin nyt sen voi sitten tehdä sillä, että tää kipataan tämä Partasen jauhelihakipasta on tohon pannun päälle, niin nyt lähtee. Noin. Paperi pois. Noin. Se on vähän muka jäätynyt tää liha. Täällä oli vähän niinku jäätä tässä, jäätynyttä jäätä. Pikkusen lihassa, mutta ei paljon. Mä en laittanut sen rasvaa paljon mitään, kun rasvaa pitää vähennä rasvan käyttöä. Tää on vähän jäässä melkein tää jauheliha. Tuntuu, että tää on jäätynyt. Tää liha ei kokonaan, mutta osittain vähän jäässä. Pannu on kuuma. Pannu pitääkin olla kuuma pannu. Eikä mikään kylmä pannu. Näin se lähtee ruuanlaitto tästä tulille sitten. Joo, tästä se jauhelihan paistelu nyt sitten alkaa ja pakko vähän suolaa pistää nyt tän aluksi, vaikka mä en sitä hirveästi käytettyä sitäkään. Ennakkaas hetki, mun pitää ottaa täältä toi veitsi. Näin. Noin. Tässä tein itselle pienen paukunkin valmiiksi, mitä mä oon maistanut tässä omenalla. Tuleeko liian kireä paukku? Ei pysty kaikkia heti kerrallaan vetämään naamariin. Toi omena on niin kitkerää siinä. Mä lähden tästä tätä jauhelihaa paistelemaan ja sitten kohta lisätään toi mausteita. Sitten kohta lisätään tohon jauhelihaan noi sipulit tosta ja katsotaan mitä sen, katsotaan sitten kun sitä sipulia pistetään kuulottuun, niin katsotaan sen jälkeen mitä näyttää jauheliha. No niin, kattokaas, nyt on sitten sipulit kuulottumassa siinä hetken. Sipulit on hetken aikaa kuulottumassa tässä. Tässä ja nyt voidaan sitä makua maistaa. Loistava maku. Ihan 5/5. Helvetin hyvää. Ei sitä vitti ihan kuormasta syödä. Noin. Ne kuulottuu siinä hienosti. Ne tulee siinä hienosti. Me voidaan sillä aikaa siirtyä
siirtyä tähän pöytään, katsomaan mitä tässä tapahtuu. Tähän me tarvitaan toi tommonen. Sitten me tarvitaan siihen tommonen ja sitten tämmönen. Eli noilla sitten aletaan touhuamaan noilla vehkeillä tuossa sitten näillä tuotteilla. Katsotaan mitä näistä syntyy. Taas mitä näistä syntyy sitten. Noin. Tämä dippi sekoitetaan tähän nyt kokonaan. Näin. Se on nyt sekoitettu kokonaan. Sitten se on valmista. Sitten tehdään näin. Eli se on valmista. Sitten mennään taas tänne. Tässä otetaan levy pois päältä, se on ollut kakkosella kuuluttumassa, sipulit hyvin, nyt otetaan nollaan, se on nollassa. Tää on nyt, levy on nyt nollassa. Sitten tähän tehdään näin, että jos se on nyt nollassa, niin tämä tippi, mikä äsken otettiin, tehtiin tossa, niin se tippi kaadetaan sitten tänne. Koko dippi. Ja pitäisi vielä lusikalla saada kaavittua täältä. Iso lusikka saa tehdä tehtävänsä. Se on hyvä toi iso lusikka. Sillä saadaan koko dippi kaavittua täältä purkista. Kokonaan. Näin. Purkki on tyhjä. Noin. Noin. Se on siinä. Sitten tämä vain sekoitetaan tähän. Sitä ei lämmitetä tai paisteta, vaan se lämmitetään tähän nyt hetkeksi. Oi vittu se nyt saatana sotkee. Perkele. Ruoanlaitto pitäisi olla siistimpää hommaa, mutta tää on sotkusta hommaa. Nyt kun näette sieltä, mitä tässä tapahtuu, niin sieltä se aine sitten. Kermaviili ja valkosipulikadippi sotketaan tähän kokonaan tähän ruokaan. Näin. Ruoka on tässä. Nyt ruoka on valmista. Se on nyt sitten pois levyltä ja se on valmista. Maistetaan vaan, että se olisi valmista, että se on sitten hyvää, ettei tule sanomista. On. Se on valmista. Ei muuta kuin syömään. Noin. Sitten me tarvitaan täältä tähän lautanen. Mulla ei ole täällä, kun nyt ei ole, mä en muistanut ostaa itselle näitä lisää, mutta mulla on täällä yksi tommonen. En muistanut ostaa näitä tortillapitteja enempää, mutta syödään sitten leivän kanssa tai muuten
syödään sitten tota sapuskaari. Nyt toi lämmitetään mikrossa. Mikrossa lämmitetään se. Se lämpiää siellä mikrossa hienosti. Siinä ja... Sitten meillä on tota salaattia siihen kanssa. Mä uskon, että se on nyt valmis. Noin. Joo, se on lämmitetty. Nyt katsotaan tänne alas. Se on lämmitetty. Sitten siihen tulee... Täältä tulee tätä herkkua päälle. Tätä. Noin. Sitä on siinä. Ja sitten siihen tulee vielä... Eilistä salaattia päälle, näin. Nyt se rullataan sitten siitä tortillaksi tästä ja ruvetaan syömään. Ei, mutta kun herkuttelemisiin. Tällainen ruoka tällä kertaa.